Jatkuu vasen 4, 30, vasen 4 kirraa ja pitkä oikee 4, ahdas kirraa 200. Oikee 6 jatkuu, pikkunyppy täys, jatkuu oikee 6 yli oikee laita 150 ylös. Nyppy 30, vasen 3. 30. Lyhyt oikee 2, keventää vähän, 100. Pikkunyppy vasen laita ja lyhyt oikee 3, pidä. Ja lyhyt vasen 3, ahdas, 120. Pirun pitkä vasen 6, 70 ylös. Ja mäen päällä nyppy jarruta 20 oikee 3. Jatkuu nyppy täys, jatkuu vasen 6 ja huomio pitkä oikee 3, kirraa yli, pidä, heittää ja vasen 2. Vasen 2, 20. Hyvä, pitkä oikee 3, 30. Lyhyt vasen 6, ahdas 70. Nyppy ja pitkä vasen 4, kirraa. Ja oikee 4, pidä. Ja pirun pitkä vasen 4, liukas. Jatkuu nyppy täys ja oikee 4, 50. Lyhyt oikee 6, 200. Ja sitten huomiolla oikee 4, pidä ja vasen 2, risteys. 200. Ja sit pikku tietää loppumaltilla, nyppy oikein 4 alas. 70 ja huomio oikein 3, kirraa 2, älä, ahdas, pidä ja vasen 3. 100. Pikku nyppy ja nyppy täys 20. Ja huomio nyppy sido 70. Ja huomio jarruta nyppy ja vasen 2, älä. No, siinä on valimat. Joo, siinä on 10. Ja pitkä oikein 2, 5 maaliin. 100. Nyppy vasen 2. Vittu oli ihan päin helvetti. No päästiin sen tähän maaliin. Päästiin. Ihan päin helvetti. Eiks lähtenyt tippumaan? Häh? Eiks lähtenyt tippumaan? No ei, ja sitten se meni se alue oikein ihan vittu.